Toimintansa alussa Jeesus kutsui lähimmiksi seuraajikseen 12 apostolia. Ja Raamattu kertoo, että Galileassa asui kalastaja ja perheellinen mies Simon Pietari ja hänen veljensä Andreas. Sitten hän kutsui häntä seuraamaan Jaakob, Sebedeuksen poika, ja hänen veljensä Johannes. Ja Raamattu kertoo, että heitä kutsuttiin myöskin ukkosen Jylinän pojiksi. Ja Jeesus tuntui erikoisesti pitävän Johanneksesta. Sitten Betsaidasta Jeesus kutsui Filippuksen. Ja Filippus esitteli Natanaelin Jeesukselle. Ja Natanaelia sanottiin myös Bartolomeukseksi. Sitten oli Tuomas, jota nimitettiin myös Didymökseksi. Ja hän oli sellainen, että hän ei uskonut mitään, ellei nähnyt todisteita asioista. Eli hän oli vähän semmoinen epäluuloinen. Sitten oli Matteus Publikaani, eli veronkeräjä, ja hänet tunnettiin myös nimellä Leevi. Sitten oli Jaakob Alfeuksen poika, ja sitten oli Taddeus, eli Juudas, Matteuksen ja Markuksen mukaan. Ja Luukas nimittää häntä vain Juudaksi. Sitten oli Simon Kiivailija, ja häntä myös sanottiin Simon Kananeuksiksi. Sitten viimeinen apostoli Juudas Iskariot, joka myöhemmin kavalsi Jeesuksen. Ja hänen menehtymisensä jälkeen hänen tilalleen apostolit valitsivat Mattiaan. Nämä olivat Jeesuksen opetuslapsia ja ne seurasivat mihin tahansa Jeesus meni ja tekivät myös niitä tehtäviä, joita Jeesus heille antoi. Ja he olivat myöskin seurakuntien perustajia myöhemmin ja suuri osa heistä kuoli yhtä lukuun ottamatta marttyyrikuoleman. Hei! Tämänkertaisen pyhäkoulumme aiheena on Jeesus muuttaa veden viiniksi. Ja tämä on luettavissa Johanneksen evankeliumista luvusta 2 jakeissa 1-11. Lähdetäänpäs katsomaan, mitä tapahtui. Jeesus oli saanut kutsun Galilean Kaanaaseen häihin. He kävelivät sinne juhlapaikalle. Yhtäkkiä häiden isäntä huomasi, että heiltähän puuttui viiniä. Maria, Jeesuksen äiti, meni Jeesusta tapaamaan ja sanoi, heiltä loppuu viini. Jeesus sanoi työntekijöille, täyttäkää ruukut vedellä. Työntekijät tottelivat häntä. Sitten juhlien isäntä ja sulhanen kutsuttiin paikalle maistamaan sitä vettä. Ja vesi näissä ruukuissa olikin muuttunut todella hyväksi viiniksi. Ja sulhanen sanoi, että vieraille pitää tarjota juuri tätä viiniä ja laittaa myöhemmin esille huonompi viini.
Tämä oli Jeesuksen ensimmäisiä ihmettekoja Galileassa. Ja hänen opetuslapsensa uskoivat häneen. Kiitos kuuntelemisesta. Toivotan siunausta sinulle.